Anna, missä me ollaan? Juupajoella. Mitä sä hienä kyselit? No, onko Ähtärissä nettiä ollenkaan, koska niinku Keurulla näyttää se olevan, mutta Ähtärissä ei ole nettiliittymää. Joo, en minäkään. Rahapöytään ja näkee huomennakin oikeasti. Meidän on tiskin alta laittaa niille ukoille, niin ei ne sano mitään. Se on saman tien vittu oikeasti. Junakamui. Mä kenet paina häkälöilyjä sieltä, tai mä tuun sanomaan sulle, että nyt ulos sieltä saunasta. Tarvitsä apua? En tarvitse. Okay. Älä tee häkälöilyjä, ikinä. Kiitos kaikesta. Hei, ihan mahtavaa, me saavuttiin justi Jennen kanssa kuule Ähtäriin ja me saadaan tästä tota niin, saatiin kivoilta pojilta tästä kyyti kuule Ähtärin asemalta, niin tota me ollaan menossa nyt tonne Vesikämmeneen. Siis kattokaa miten hieno hotelli, me ollaan niinku kallion sisällä. Yleensä mennään niinku hissillä kerroksia ylöspäin, mutta nyt tultiin alaspäin. Kuule Vesikämmen.